huomenta tänään lähtee jotenkin melkein. Pitkästä aikaa yritän kuvata jotakin videota. Saa nähdä mitä tulee. Tää on hämmentävää. Mulla on uusi kamera siis ja tuossa linssissä, tai mä näytän ihan punaiselta tossa, niin mä en ihan vissiin hyvin osaa säätää näitä asetuksia vielä, mutta ja koko ajan katon tuolla itseäni tuossa yläpuolella, vaikka pitäisi katsoa tuonne, mutta saa nähdä mitä tästä tulee. Tänään on suunnitelmissa lähteä keskustaan kaverin kanssa, mutta saa nähdä. On luvattu vähän saetta, niin saa nähdä mitä siitä tulee, mutta kyllä mä silti menen. Tervetuloa seuraamaan mun My Dayta. Mä laitoin tänne mun puuroon tommosia chia-siemeniä. Ihan vaan koska ne on vissiin jotenkin terveellisiä tai niinku hyvää ruoansulatukselle ja tällainen. Niin mä oon nyt syönyt näitä jo pari kuukautta, 3 kuukautta, montako kuukautta? No alkukeväästä asti. Vai oliko se talvesta? No kuitenkin kauan. Aina silloin tällöin johonkin smoothien laittanut tai sitten puuroon just tai sitten johonkin jogurttiin ehkä, koska rahkaa mä en syö. Se on pahaa. Ei iske. Niin sitten mä oon laittanut johonkin jogurttiin tai yleensä smoothien. Tässä tapauksessa puuroon. Ai niin, mulla oli mustikkasoppaakin. Laitanko mä vielä sitäkin tuohon puuroon? Laitan. Nyt on niin epäilyttävän näköistä puuroa, että huhhuh. Jaksa kehittää tuolle nyt mitään järkevää telinettä, niin mun pitää kumartua, että mä näyn itse tuossa kamerassa. Mutta Suomen kesä huijas mua taas. Siellä ei vaista aurinko, joten mä oletin, että siellä voisi olla joku 16-18 maksimissaan lämmintä. Mutta toi mittari näyttää, että siellä olisi 25,8 ja mulla on nyt jo tässä ihan sairaan kuuma, joten voi olla, että mun pitää vaihtaa vaatteet. Mun pitää vielä lähteä pyöräilemään sinne keskustaan, joten jos siellä sataa jossain vaiheessa sitä vettä, niin pitää varautua siihenkin. Saa nähdä, mitä tästä tulee. Ja mä sain eilen tietää, että mä saan opiskelupaikan. Mä en mielissään, koska ekalla yrityksellä yliopistoon minä, joka en aikonut alun perin mennä edes lukioon, koska musta tuntuu, että mä en osaa mitään tämmösiä, miten se selittää. No mä oon niin huono kaikissa esseissä ja kaikissa tämmöisissä nippelitieto-hommissa, että mä osaan enemmän käytännön kautta tehdä asiat ja sillain, mutta sitten, en mä tiedä, mä jotenkin olen muuttunut ilmeisesti. Niin pääsin tosiaan Oulun yliopistoon opiskeleen suomen kieltä, eli musta tulee humanisti. Ja se kestää noin 5 vuotta. 3 vuoden päästä musta voisi tulla humanististen tieteiden kandidaatti ja sitten siitä 2 vuotta lisää niin filosofiamaisteri, mikä tuntuu ihan tosi hullulta. Mutta saattaahan se olla, että mä 5 vuodessa vielä saa mitään aikaa. Ja äitikin just selitti, että se opiskeli silloin 10 vuotta, mutta se teki 2 lasta siinä välissä ja sitten se kävi töissä välissä. Että yhteensä 7 vuotta se oli siellä yliopistolla ja sitten siitä tuli myös filosofian maisteri, mutta sitten siitä tuli luonnontieteiden, koska se on matiikan, fysiikan, kemian opettaja. Että saa nähdä, meneekö mullakin 10 vuotta vai selviänkö mä siinä 5 vuodessa. Mutta syksyllä kuitenkin olisi tarkoitus mennä sinne ja aloittaa opinnot. Tää on ihan sairasta. Joo, mutta nyt mä oletan, että mun puuro on jäähtynyt, niin mä voisin ehkä syödä sen. Palataan asiaan sitten kohta, kun olen syönyt ja alkaa operaatio, mitä sitä sitten laitetaankaan päälle ja miten sitä naama laitetaan. No niin, mitähän vittua sitä sitten laittaisi päälle? Pitää varmaan laittaa joku vähän kevyempi paita. Tää on niin tämmönen teltta. Mä laitan tän. Mä en tiedä, mä laitan tähän kuitenkin vielä pitkähäisen päälle, mutta tämä on nyt ainakin vähän tämmönen parempi tuohon yli 20 asteen lämpötilaan kuin mitä toi Marimekon teltta. Joo. Sitten
meikit. Eikö näin kuumalla ilmalla mä teen vähän erilaisen meikin mitä sillain niin kuin yleensä. Ja sitten tietenkin jos lähtee yöllä ulos niin kuin jonnekin baariin, niin sit se on tietenkin vielä erilainen. Mutta niin kuin tällainen, jos on lähdössä ihmisten ilmoille ja haluaa jotain meikata, niin tää on yleensä se meikki, mitä mä niin kuin on nyt kuumalla ilmalla tehnyt. Eli ensin tietenkin kostoitetaan naama. Sitten laitetaan meikin pohjustusvoidetta. Mä oon nyt käyttänyt tämmöstä Lumene Natural Coating CC Matte Primeria. Ja just niihin kohtiin, mistä ajattelet, että se lähtee eka kävelee se meikki. Tai mistä yleensä sulta lähtee. Sitten mä oon käyttänyt PP-voidetta ihan niinku meikkivoiseen sijasta nyt muutaman kerran. Ja mulla on ihan tämmönen Maybelline, mä en tiedä myydäänkö näitä nyt vielä tänä kesänä, kun mä ostin tämän viime kesän lopussa. Ja tää pitäisi niinku, mulla on tää kesä aikaa käyttää tätä. Sitten tää alkaa mennä jo vähän huonoksi, mutta koska mä siis aukasin tän jo silloin viime kesän lopuksi. Mä oon nyt tätä levittänyt käsillä, mutta yleensä mulla on ollut se mun Kiksin semmonen meikkisieni. Mutta koska olen laiskuuden huippu, niin mä en jaksa sitä käydä kastelemassa. Niin mä oon nyt vaan levitellyt käsillä. Nyt siellä alkaa paistaa vähän aurinko. Missähän se vesisade on. Mä en ole vielä ihan tarpeeksi ruskettunut tälle PP-voiteelle, mutta ei se mitään. Sitten vähän peitevoidetta. Tai vähän ja vähän. Ihan miten itse tykkään, mutta itse olen laittanut nyt vähän reilummalla otteella. Ja sitten koska mä en tee mun luomille mitään, niin mä oon laittanut sitä vähän ylimääräisiä tonne luomellekin sitten siitä. Mä vähän kirkastaa silmäaluksi. Tai siis niinku tätä aluetta tässä silmien alla. Ja sitten koska aina pitää, niin pitää kiinnittää puuterilla. Mulla on tämmönen rimmelisteimatte. Steimatte puuteri ja sitten ihan vaan tämmönen eBaystä ostettu sivellin. Ja sitten vaan niinku kiinni tämmösen PP-voiteen ja peitevoiteen sinne naamaan. Mä olisin tässä vaiheessa jo laittanut tämän meikin kiinnityssuihkeen. Mulla on tämmönen Makeup Revolutionin Oil Control Fixing Spray. Niin mä oon tämän laittanut tähän. Että se pohja kiinnittyy paikalleen. Mä en oo nyt tehnyt mitään varjostuksiakaan hirveästi tai mitään. Laittanut mitään aurinkopuuteriakaan tai poskipunaa ollenkaan. Koska olen vähän laiska. Mutta voihan sitä niitäkin tietenkin sitten laittaa, jos haluaa tietenkin. Ihan miten jokainen tykkää, mutta itse en ole laittanut. Sitten vähän lumenen kulmakeeliä. Mulla on tällainen ihan läpinäkyvä versio nyt. Ja mä oon vaan tässä niinku vähän laittanut näitä mukaan ojennuksia. Joo. Ripset. Sitten voisi laittaa jotain vedenkestävää. Mutta mä oon ihan todennut ihan hyväksi tämän ei vedenkestävänkin ripsivärin. Mulla on nyt ollut tää Lumenen True Mystic Volume. Tästähän on tullut nyt vedenkestäväkin versio, mutta mä en ole vielä saanut aikaiseksi ostettua sitä. Aion kyllä ostaa jossain vaiheessa, koska tämä on hyvä jo tällaisenaan, niin sitten vielä jos se kestää vielä pidempään, tai niin kuin vielä vettäkin, niin pakko kokeilla. Siinä on siis tässä silmässä ei oo. Ja tässä silmässä on. Kuin lähelle muuta tulleita näkyy kunnolla. Saattaa tuossa vasemmassa olla vähän eilisen ripsivärin jäämiä, kun mä en ihan jaksanut kunnolla ottaa niitä pois, mutta kuitenkin you get the point. Eli nyt on ripsivärit silmissä. Ja sit mä oon normaalisti, tai silloin kun jaksaa, niin laittanut vielä tämmöstä, niin mä oon laittanut tämmöstä nudenväristä silmämeikkikynää tänne niinku vesirajaan. Vähän kirkastaa sitä katsetta. Ja sit se on yleensä niinku ollut aika lailla siinä se meikki. Paitsi huulet. Aina mulla on huulet. Mä yleensä, jos mä laitan mun huulet muutenkin kuin huulirasvaa, niin mä oon vaan rajannut ne jollain huultarajoiskynällä. Mulla on nyt ollut tämmönen Oriflame Very Me, tämmönen nudenväri. Tässä on vähän tekstit lähtenyt, mutta nudenvärinen huulimeikkikynä. Ja mä oon tällä vaan rajannut mun huulet ja sitten laittanut huulituotetta huuliin. Siis jotain huulipunaa tai jotain. Yleensä mä oon myös täyttänyt nämä mun huulet tällä vähän, että en oo pelkästään rajannut. Ja sitten nyt mä oon käyttänyt muutaman kerran tämmöstä Oriflamen The One, tällaista, mikä sitä on nimeltä, Lip Sensation Matte Mousse. Oon opetellut käyttämään tätä. Ja tää on sävyssä, mikä sitä oli, katselen tän sävy, Toffee Cream. Ja mä en nyt ole vielä ihan ammattilainen tämmösten applikaattoreiden kanssa, mikä tässä on siis tämmönen vähän niinku jossain huulikiiloissa on. En ole ihan tottunut käyttämään tällaisia, mutta tässä on nyt niinku lopputulos. Että semmonen. Mä oon huono tekemään päätöksiä, että mä vaihoin sittenkin taas paijan. Mä laitoin tällaisen norsupaidan. Ja mä laitoin mun hiukset kiinni. Koska
pyöräilee, niin sitten ne kuitenkin meni silleen ja sitten siellä on kuitenkin sen verran lämmin, että niin sitten jossain vaiheessa on silleen hienosti selitetty taas, mutta mukavampi kiinni siis. Mä päätin sitten kuitenkin aukaista mun hiukset, kun mä aloin ottaa opiskelijakorttiin kuvaa. En tiedä, tuliko niistä yhtään mitään, mutta onpahan nyt otettu. Myös niinku epäimartelevimmat kuvat on just niinku eestä päin otettuja. Siis niinku suoraan eestä päin otettuja. Mutta pakko näin tommosia asiallisia kortteihin olla semmosia. Koska #healthylife. Siinä on peruna. Tunnistat se perunan? Ja salaattia. Ja Omp-kö se oli se merkki. Mutta siis niinku jotain soija-asiaa, mikä maistuu ihan kanalle. Tai vähän kanalle. Ja sitten parsakaalia ja sitten se on niinku kaurakermakastikkeessa. Mutta ettei menisi liian terveelliseksi, niin laitan siihen vielä vähän salaatin kastiketta ja juon kokista sen kanssa. Ja ajattelinpa asettua sitten tähän sängylle läppärin kanssa vielä hetkeksi, kun oottelin, että se kaveri laittaa viestiä, että joko voi lähteä. Tuli pari muuttujaa. Voipi olla, että ei lähetäkään. Pyörillä oli siis tarkoitus mennä, joten voipi olla, että ei mene ollenkaan. Siellä ukkostaa ja alkoi tommonen kauhea kaatosoi. Tää varmaan keksii jotakin muuta tänään. En nyt kyllä uskalla riskeerata ja ottaa tätä kameraa mukaan, kun mä en tiedä, että sattaako siellä välillä vai ei. Niistä tuntuu, että saa jonkun kosteusvaurioon, kun tällä ei ole vielä mitään koteloa. Joten ette nyt pääse valitettavasti shoppailureissulle mukaan ainakaan tämän kameran voimin. Saa nähdä, otanko mä puhelimella sitten videota, mutta jos ei, niin palataan asiaan illemmalla. Kello on nyt 1 ja mä tulin äsken kotiin vasta. Mä olin silloin mun kaverin luona ja leikin sen koiran kanssa. Meidän iskä nukkuu, niin mä piti puhua hirveän ison ääneen. Mutta shoppailtiin ja sellainen oli tämä päivä. Kiitos kun katsoit. Nyt on seuraava päivä, enkä jaksa näyttää naamaa, kun en ole laittanut hiukset on likaiset, mutta ostin eilen siis tällaisen topin Budget Sportista. Tää on tämmönen Naikin vähän leveämpi, kun tää on koko L, niin tää on vähän reilu. Tää ei ollut kuin 15 €, niin sitten ostin tämmönen kiva, tämmönen kuitenkin, tämmönen perustoppi. Ja sitten mä ostin tämmöset housut, tämmöset holju, vähän niinku haarmihousut Indiskasta. Ja ne oli jotain vähän yli 20 vissiin. Ja tykkään kyllä kovasti. Mä ostin mun kameralle tämmösen pussin. Tää on Seppälästä joku meikkipussi, mutta siis niinku tänne mahtuu tosi kivasti mun tää uusi kamera ja sitten tuo salama, mikä tuolla on tommonen lisäsalama ja sitten tähän mahtuu se, mikä se on, akkulaturi homma juttu. Just hyvän kokoinen. Sitten mä ostin Tigerista lyhytäytekyniä uusia, koska koulu. Ja sitten noita korvatulppia, koska niitä tarvii aina. Ja sitten noita tommosia vanupuikkoja. Tää nuuden väristä. Tarkennaanko mä? Noniin. Tällä ei ole vielä mitään koteloa. Sönkköli. Sitten mä ostin Tigerista mihin tarkennus meni? Melkein tarkentaa. No, anyway. Tää sitten loppu tähän.